1984 tapahtui raaka surma, joka nimettiin bunkkerisurmaksi sen tapahtumapaikan perusteella. Löysimme sattumalta kyseisen bunkkerin. Pian 12 täyttävällä Samilla oli ollut juuri syntymäpäivän juhlat. Tuona kyseisenä iltana Sami ei koskaan saapunut kotiin, ja vanhemmat joutuivat tekemään katoamisilmoituksen poliisille. Samin isä teki ystävänsä kanssa järkyttävän löydön löytäessään Samin kuoliaksi puukotettuna erästä bunkkerista noin 300 metrin päässä Samin kotoa. Samin murha herätti myös lehdistössä suurta huomiota. Yleisövihjeitä tuli runsaasti, mutta ne kaikki ajat ovat umpikujaan. Poliisin tutkimuksissa selvisi, että Sami oli eronnut tutusta samanikäisestä leikkitoveristaan noin kello 21 mennäkseen kotiinsa. Leikkikaverin vanhemmat osallistuivat myös etsintään ja kaverin äiti antoi lehdille lausunnon, jonka mukaan Sami oli säikähtänyt paikallista nuorisojengiä ja piilotunut näiltä. Aikaa kului, mutta poliisi ei enää tiedottanut tapauksesta, joten jotain kummallista oli tekeillä. Poliisi oli omissa tutkimuksissaan päätynyt järkyttävään tulokseen. Tekijäksi paljastui samanikäinen leikkikaveri, juuri se sama, josta Sami oli eronnut bunkkerin luona. Samanikäinen luokkakaveri oli surmannut hänet yli 100 puukoniskulla. Ensimmäiset iskut annettiin bunkkerin ulkopuolella ja surmatyö viimeisteltiin bunkkerin sisällä. Mitä järkevää syytä tekijä ei osannut teolleen kertoa? Epäillään, että riita oli syntynyt rummuista. Surmatyön tekijän nimeä ei koskaan julkistettu, ja poliisi on kertonut tuhonneensa kaikki asiaan liittyvät arkistot.